No niin, tervetuloa vaan kaikille seuraamaan allekirjoittaneen ensimmäistä live-videota. Meillä on tässä pari turnausta, eli oikealla 20 € Cubed-turnaus, missä me ollaan tällä hetkellä 1/13, eli aika lähellä finaalipöytää. Ja vasemmalla on 50 € kuusmaks-turnaus, 53 jäljellä 24 saa rahaa. Me ollaan siis Boys Don't Cry, joka varmastikin selviää viimeistään nyt, kun kortit lävähtää tänne ruutuun. Tällä hetkellä fokus on ehkä vähän enemmän tässä oikeassa pöydässä, koska me ollaan niin lähellä finaalipöytää. Ja finaalipöytäbublejahan voi tunnetusti aina rakettaa ehkä jopa nykyään enemmän kuin normibubleja. Tässä on mun mielestä ihan semi-OK 3-spotti. Mä en lopulta nyt kuitenkaan päätä sitä käyttää, mutta tässä kun katsotaan, niin tää Kember Wackison Regu. Mä ollaan 51 pb-diippinä. Eli jos mä 3 bettaan sen UTG-avaustosta, niin mitä se, anteeksi, UTG plus 1 avausta, niin mitä se voi oikeastaan tehdä? 51 pb on pikkusen liikaa sille 3 betsoa vetettavaksi mun päälle bluffina. Se ei voi oikein flätätä opista, koska se joutuu checkfoldaan melkein kaikki flopit aina. Se on tosi vähän asia, mitä se joutuu tekemään. Plus kun tuossa on niin paljon lyhyitä stäkkejä, toikin on yksi isoimmista pinoista, niin sen on aika vaikea vastata tähän meidän 3 bettiin mitenkään. Ja nyt seuraavassa kädessä, kun meillä on jo S-blokkeri, eli meidän käsi on suhteessa pikkusen parempi, kun se poistaa vahvoja käsikompoja vastustajarangeista, niin päästään 3 bettaamaan. Mä en itse asiassa oikeastaan odota, että vastustaja flättää sitä kauhean usein. Mä en oikein tiedä, mitä tää flätti tarkoittaa. Mutta floppi on anyway meidän kannalta tosi hyvä. Ei meidän tarvi lyödä tähän kuin joku vähän vajaa puolbottia. Mä nyt käytän tälleen ns. Mindfuckina tätä samaa saisin gameilla, vaikka 3 bettasin. Mut anyway, mä oletin, että Kembruvakki olisi sen verran hyvä regu, että se kippaisi tuossa 3 vettiin tai vaihtoehtoisesti 4 vet survasis ne hyvät kädet. Mä en hirveästi odottanut flättiä mun mielestä, vaikka se saa sijansa hyvät oddsit preflopissa, niin ei se oikein voi flätätä, koska se on niin vaikea vältä poistua. Mut, ja niin kuin kuten tuostakin nähtiin. Sitten seuraavaan käteen David Pekon kanssa, kun Noutsit sanoi, että osaa 3 vet bluffata. Mä teen aina Noutsit englanniksi, mut siis varmaan ymmärrätte. 13 pb diippinä mä ettenä, niin ei hirveästi voi tehdä yhtään mitään, emme voi 4 bet bluffata 13 pb diippi, mulla on K2 offeri, eli on foldi. Avaus on mun mielestä edelleen näin finaalipöytäbublassa varsin standardi. Nyt kun siis katsotte tuonne chattiin, niin siellä on hand for hand käynnissä, eli muista pöydistä on pudonnut jengi. Vasemmalla mulla on tosiaan tää 6 max deep stack käynnissä. Mets Magnu on tosi hyvä ja tosi aggressiivinen regu. Sen mä luulisin, että se, siis kyllä se tietää varmasti, että mä oon regu, mä luulisin, että se pitää mua kans ihan hyvänä pelaajana. Mun mielestä blind vastaan blind noin diippinä 3 bettaaminen olisi täysin perusteltua. Mä varmaan 3 bettaa ton käden itse asiassa useammin kuin mä flattaan. Tossa kädessä on vähän ehkä se ongelma, että mä en niinkään halua kohdata sitä 4 bettiä, jos mä 3 bettaamia joutuisin anyway foldaamaan. Joten mä mieluummin flattaan ton ja pidän mun käden vahvuuden piilossa. Yritän päästä showdowniin. Nyt kävi vähän huono, että siellä oli 6-pari. Mun mielestä tollaseen boardiin mun mä en voi pillittää oikein riveriä, mun pitää joko painaa molemmat streetit, sekä turnia että river, ja luultavasti mua vastaan Metsmagne ei siltikään foldoista tota pari. Mutta koska mulla on niin hyvät showdown-valo, että silloin mun mielestä aika vaikea olla tossa hirveästi mun biittejä, paitsi lähinnä nimenomaan näitä random pareja. Joten mun mielestä tosiaan ihan hyvä hakeutus showdowni, niin tällä kertaa ei käynyt hyvät niin sanotusti. 22 talan Cubedin. Cubed siis tarkoittaa, se on jotain jenkkipokerislangia, se tarkoittaa turnausta, missä on yksi riiva ja yksi addon. Niin tämän turnauksen finaalipöytäbubble jatkuu, käytetään ihan meidän perus avaussizing ja tykkään avata tässä vaiheessa turnausta pikkusen yli minit. Tosi monet hyvät pelaajat, joita mä tunnen, niin ne avaa ihan täysin minelläkin. Mun mielestä, jos me yritetään kuitenkin stiilata noita blindeja, niin se on ehkä vähän parempi avata pikkusen yli minit, sillä on se psykologinen vaikutus, koska johonkin ihan täysin minbette jengi usein silleen, että toi on joku minbetti, kyllä maksan, mutta sitten kun sä painat niinku pikkusen enemmän, niin ihmiset ei välttämättä tajuu, että se on käytännön minbetti, koska se näyttää kuitenkin erilaiselta, ja sitten saattaa kipata enemmän käsi. Ei ole mitään tieteellistä todistusaineistoa tästä, mutta näin mä itse olen ollut havainnoivinani. 6-maksis, mulla on vasemmalla tämä Who Next tai Kill, joka on regu, ja varmaan 3 bet survaa kohtuu paljon mua päin, joten sinänsä mun ei ole ehkä hirveän järkeä vaan avata tosta mitään aivan massiivista käsijoukkoa. Jos Who Next tai Kill olisi tos painanut 3 betin kylkeen, niin mun olisi vielä ollut just pakko foldata, vaikkakin mulla on noin iso pino.
Tuossa David Beck kolmibettaa mun uudestaan, mutta en mä kyllä edelleenkään voi oikeastaan tehdä tuolle yhtään mitään. Ja anteeksi, palataan vielä sen verran taaksepäin, että kyseessähän ei ole vielä FT-buble, vaan kyseessä on turnauksen buble, vähän sekoilin aikaisemmin. Eli näissä Stars.frn turnauksissa tosiaan usein saa rahaa joku 10-30 ihmistä jotakuinkin. Se on itse asiassa oikeastaan mukavaa siinä mielessä, että ensin päästään rakettamaan bublea, mikä tosin tähän mennessä ei ole vielä sujunut mitenkään ajomaksi hyvin, kun se on tullut kylkeen koko ajan. Ja kohta päästään rakettamaan sen jälkeen vielä FT-bubleakin. Eiköhän tämä ihan hyvin suju. Tuossa aikaisemmin oli se käsi, missä mä avasin AXL-buttonilta ja isosta blindista vastusta ja flättäs. Se floppi, kun 98 oli sen verran karmea, että niin kuin ellei nyt olisi buble käynnissä, niin mä en olisi edes CB-tannut sitä, koska vihu osuu siihen niin hyvin. Mutta tarkas bublesimiset on kuitenkin enemmän skerman ja enemmän kippailee jotain semi-OK käsiäkin tohon. Joten mun mielestä tosta on silti ihan normaali any two CB-tti. Tässä on aika mielenkiintoinen spotti, koska tämä Arboxon kanssa, kun Arboxon on varmaan nähnyt, että mä oon painanut tässä aika paljon käsiä bublessa. Mun mielestä, vaikka tämä ehkä näyttää vähän katastrofilta 25 VV deepinä, mun mielestä on oikeasti ihan hyvä spotti nelivetsovettaa. Että jos se tulee maksu, niin sitten tulee, mutta niinku ihan oikeasti on aika ICM-katastrofi Arboxilta ottaa tätä kiinni, kun katsoo, että miten pieniä stäkkejä tuolla muilla pelaajilla. Mä uskoisin, että siis Arboxhan voi ihan hyvin kolmet bluffata tuossa, ei se riskeraa siinä kuin yhden viidesosan sen pinosta, se on ihan fine, ei se niinku muuta sen tilannetta tässä turnauksessa mitenkään. Se on anyway siellä aika viimeisten joukossa, mutta se anyway tulee luultavasti cashaamaan, ja se, että jos se tuossa kolme vettaa ja joutuu sen jälkeen vielä kippaamaan, niin ei se vaikuta mitenkään hirveästi sen menestymismahdollisuuksia kuitenkaan. Eli tämä on siellä oikeasti ihan hyvä spotti kolmet pilata mua pakkaan, ja koska mä en usko, niin mä nelivet pillaan vaihteeksi sen pakkaan. Vasemmassa pöydässä mä survasin 16 vai 17 BB effektiivisesti blind vastaan blind huuneksi tai killiin vastaan AXL. En mä halua reiskoilta, koska ei toi käsi kuitenkaan pelaa mitenkään erityisen hyvin sitä niinku oikeastaan yhtään mitään kolme bet rangea vasta. Ja kirjoitetaan Arboxista notesit, eli notesia tekeminen on ainakin mulle niinku todella tärkeää. Niinku esimerkiksi mä kirjoitan, että Arbox osaa 3-bet bluffata bublessa. No kyllä nyt okei, periaatteessa tiesin ton aikaisemminkin, tai mä tiesin, että se on regu, ja regut yleensä osaa niin tehdä. Mut anyway, nyt mä tiedän varmasti. Varmasti senkin tulevaisuudessa voin painaa ensi kerrallakin JNL-offarille niin, että ei tarvi edes miettiä, että osaakohan se nyt pillittää, vaan tiedetään varmasti, että se osaa. Mä voisin käydä ihan nopea ehkä nää hoodin statsit läpi, mitä mulla tässä näytöllä. Ei näissä mitään ihmeellistä ole, mut jos nyt käytetään vaikka ton vasemmassa pöydässä olevan French Fish 29 statseja, niin ylärivissä on vain toi Nikkeli French Fish ja vasemmalla ylhäällä on toi pallo, mistä saa notesit ja 97 pieni valkoinen numero. Sori, mä katson samalla, että miten tää etenee. Bubble puhkesi tuolla tosiaan. Niin valkoinen numero tarkoittaa siis käsien määrää, mitä mulla on siitä databasissa. Ihan vaan et tiedä, miten iso otos koko se on, miten luotettavia ne numerot on. 29 on VPIP, 21 on PFR, punainen pieni kakkonen on aggressor factor, keltainen yhdeksikkö on 3% ja 42 on se, että miten monta BB tässä on diippinä. BB lukemaan ihan vaan sen takia, että kun mä pelaan niin paljon pöytiä, että helpompi katsoa nopeasti jollain sellaisella epämääräisellä blinditasolla joku 350-700, kun vihulla on joku 41 200, että paljon sen sitä oikeasti on, ei jaksa alkaa laskea, niin katsoa vaan tosta, se on aika luotettu. Tuolla 20 kyyblissä tosiaan nyt kun buble puhkeaa, tässä on parisia, pitäisi ihmisiä pudota tässä finaalipöydän välissä, ja koska mulla on ihan aika pommihuono ilma, kun siihen nähdään, miten paljon mä oon tässä painan näitä käsiä, niin voisi ehkä olla ihan hyvä idea multa rauhoittu pikkusen, kipata niin ihan muutama käsi yrittää saada luotuista imagoa, ja sitten taas kunnon finaalipöytä buble, niin alkaa rakittaa sitä. Kuusi maksissa mä en näe yhtään mitään muuta vaihtoehtoa oikeastaan kuin sovettaa. No okei, okay, mä voin lyödä myös puolpottia ja sitten ottaa kiinni puskon. Ehkä sove olisi psykologisesti jonkin verran heikompi ihan vaan sen takia, että toi mun mielestä näyttää pikkusen vahvemmalta. Ei mun mielestä kukaan vastustaja voi oikeastaan kelata tossa, että mä olisin enää kippaamassa mitenkään puskun anyway. Mutta ehkä toi näyttää vähän enemmän siltä, että se huutaa sitä maksua lisää. Ei tolle nyt oikeasti ole varmaan käytänyt yhtään mitään merkitystä.
näin jälkeenpäin ajatellen olisi ehkä pitänyt CV:tä pikkusen isommin flopilla, jotta mä olisin luontevammin voinut painaa turnilla tossa soven. Mutta anyway, lopputulos olisi ollut sama. Kai vähän huonot 20 cubedissä, kun saatiin walkki A-kulle. Olisi ollut meidän nimekä ihan hyvä spotti painaa kylkeen jotain aktiivistavaa ja 5-2 offaria, jos myös foldataan, niin ei voida oikein tehdä mitään, kun vihoaa vaan niin pienistäkkisen BB-blindilla, että sen on pakko ottaa pusku kiinni. Eli sille ihan hirveän huonot voi olla. Ja 9-2 offarillakaan ei voida hirveästi tehdä yhtään mitään tällekään puskulle. Jos nyt katsotaan näiden ukkojen statseja, ketä mulla on pöydissä, niin ei näistä kukaan niin kuin mikään ihan totaali fisu nyt kuitenkaan ole, vaikka Ranskan maalla ollaankin. Näissä fieldeissä on tosi paljon huonoja pelaajia, mutta ne yleensä puutohan myös aika aikaisin, kuten oikein toki pitäisikin näin käydä. Ja aika usein nämä samat rekut sit mittelee näissä loppuväännöissä. Avattiin AK:llakin siellä, kävi aika huonot jälleen, ettei saatu actionia vaikka Arboxilta. AQ-soffari mä nyt foldaan ihan sen takia, että mulla on edellä aika huono imago ja Senseillä on Dreesteel stäkki, Markonchilla on tosi pieni stäkki. Nyt oikeastaan haluu joutua arpoon mitään pikku stäkkiä vastaan ja nimenomaan se, että kun Sensei ykkösen 30% on 7 ja statsit on kuitenkin kohtuullisen aggressiiviset ja mulla on tää imago mikä mulla on, niin mä vähän pelkään, että sieltä saattaa tulla puskuu vähän turhan laitista ja mä en voi sitä kuitenkaan maksaa. Kuusmaksissa me ollaan tosiaan varsin hyvissä. Me ollaan niin diippinä, ja koska mun kaikki keskittyminen on oikeastaan tällä hetkellä tuossa finaalipöytäbublessa, että ei mun ole ehkä hirveästi järkeä mitään ihan super agro lainia tuolla painaa, vaan mä yritän pelata ihan kohtuu solidi, etenkin kun mulla on kuitenkin hyviä pelaajia tuolkin pöydässä, mä haitsen käytännössä pelkkiä rekuja. Ja nyt meillä on tarkka finaalipöytäbubble äskeisen boostaamisen seurauksena tuolla Cubedissa, eli seuraavasta putoamisesta alkaa finaalipöytä, ja sehän tarkoittaa sitä, että täytyy alkaa painaa vähän kavereita kylkeen. Tätä spottia mä en näe, että olisi mikään ihan hirveän fiksu välttämättä tällä Q6-suitterilla. Me ollaan just painettu arboxia kylkeen aikaisemminkin, joten mä nyt, ja, tai siis saisin 4-bettiä, joten kipataan nyt suosiolla. On myös vähän ärsyttävä stackit, mä en voi oikein sovettaa suoraan, mulla on ihan liikaa takana, ja 3-bet foldaminen on vähän nihkeetä, koska mä joudun painaa niin ison osa meidän efektiivisesti sisään. Jos tämä käsi olisi tullut kipattuna, missä mulla on 5-3 offeri, mä olisin ilman muuta ton avannut, koska me ollaan 30 pb diippinä. 30 pb on jälleen vastustella aika ikävä stäkki, se ei voi sovettaa sitä oikein suoraan. Ainakaan ilman todella hyvää kättä, se ei voi race voltata, joten mä luulen, että pystyn pelaamaan any two noilla stäkeillä voitollisesti tuota bb:t vastaan. Kemperwalk sehti avata, tuossa olisi ollut ihan kohtuullinen 3-bet spotti. Ongelma on ehkä lähinnä se, että se on tavallaan niin ilmiselvä spotti 3-betata. 5-3 suitterillakaan ei oikein voida tehdä mitään kuin 18 pb stäkki avaa UTG:stä. Kasivisoffarinkin mä taidan foldata kiljesti gamerbackisen avaukseen. Tässäkin mulla kävi vähän mielessä, että olisi voinut ehkä 3-bet bluffata 43 BB tätä vihua vastaan. Jos mä painaisin tosiaankin 11 kiloa, niin silloin olisi taas aika nihkeä paikka. Mutta koska mä oon 3-betannut sitä aikaisemminkin, niin kipataan nyt toikin vielä, vaikka vähän hävettääkin kyllä tänään paljon live-videolla. No tätä kättä ei sentään kipata, jätetään Sharkille ne hommat. Mä toki snappään Sensein puskun, jos Arbox 3-bettaa mä joudun survase yli. No joo, kyllä nyt joudun oikeastaan 4-bet survaset on kaikki vastaan tässä pöydässä. Ehkä tää UTG plus 1 on ainoa, koska jota vastaan olisi vähän ikävää, koska sen 3-bet-prosenttia on vaan 2, mutta eipä mä kyllä siltikään sitä voi taisi olla survasematta. Floppi on meidän kannalta aika ihanteellinen Kemrovakkisi vastaan. No okei, huono puoli on se, että Kemberwakki, se nyt ei varmaan hirveän usein odottaisi yhtään mitään, koska tämä floppi, mihin sen on vaikea osuu. Se vettä on kuitenkin aika isosti, koska jos sillä on jotain, niin se maksaa se kuitenkin. Jos sillä ei ole mitään, niin se ei maksa sitä kuitenkaan. Mä en usko, että se vaikuttaa siihen hirveästi paljon vettaa, joten mä painan normaalia vähän isomman se vetin ihan vaan sen takia, että maksimoidaan valuet silloin, kun sillä jotain on.
Nyt meillä käy ilmeisesti aika hyvät, koska jos se maksaa ton turnikin, mä en usko, että se kippaa tarin väri ikinä, se varmaan snappaa sen. Jep. Ja Kemrovakkis meni siitä lauluun.